on hyvä. Hyvin. Irtokohan rengas kohta? Saattaa irrota. Osia. Voltti on tainnut sitä irrota. Ovo aivolla. Hyvin vielä pyssy. Vyöri vai? Niissä jo. Ihan kohta irttaa. Mutteri irtos renkaasta. No niin. Oliko se peristä? Mutteri on irronnut, minun pitää lähteä etsimään. Kato. Oho. Tuossa. Minäkään hakea sen mutteri. Mutteri on hävinnyt. Paha tilanne. Voi ukra. Tähän tuli hyvin. Vähän tämmösiä rankempia töitä on nyt ollut, että sinne. No, tulipahan tällekin päivälle majorille kunnia.